600 joutui maksamaan. No, tästä saa enemmän sitten, koska tässä on 3% tai sinne niinku, meni 600 euroa, että mä pääsin tänne. No hei, arva mitä. Tässä on niinku tupla rahat ja triple rahat saa tästä, jos sä voitat. No niin, äkkiä jo. Yes, me päästiin 200 pelaa. Kerkesin just vaihtaa. Siis, arvaa mitä. No. Mä tuun varmaan häviimään, koska sä et halua tietää, minkälaisen mä otin vahingossa. Mä en itekään edes tiedä, mikä tää on. Oota pian näet. Perk! Mikä toi on? En mä itekään tiedä. Mä niin tuun häviimään. Joo, katon. Oi. mä viitti sanoa, mutta siis arvaan miltä tää näyttää. Tää näyttää siltä, tiedätkö siltä makkaralta. Joo. Oikeesti tää menee ihan sairaan hitaasti tää mun. Siis mä en edes kerennyt vaihtamaan, kun oli niin vähän aikaa. Joo, ja sit mä jäin vaan tuijottamaan, että jotakin tapahtus vai. Mä en vaan painanut mistään ollenkaan. Mä vaan valitsin tämmösen hitaa. Tai et sä niinku liikuttanut yhtään? No en. Piti painaa jotakin kontinueita varmaan. Ja mä vaihoin kyllä, mutta piti painaa jotakin kontinueita, että se valitsee sen vitsin. Nyt mulla on tämmönen tosi hidas. Joo, tulee, mä en kyllä tuskin saa tällä paskalla kiinni. Siis tää on ihan hirveen huono, koska tää kääntyy tosi hitaasti ja täällä on nyt vettä. Täällä on tämmönen kohta, missä on vettä, niin kai siinä olla varuilla sitten. Ja tämä taas menee ihan sairaan hitaasti. Ja voi vitsi, checkpointtikin unohtaa. Kyllä, mä pääsin maaliin, niin kyllä sä pääsin. Haistat kuule kakka. Niin kattoo nyt kuinka paljon rahaa sä tästä saa oikeesti, kun tässä on tripla rahat. Mä sain 11 000! Mä sain 8 000. 8 000. Eikö se ole aika paljonkin jopa? Joo. Mennään uuteen. Joo. Tää oli ihan... Siis oikeesti tää oli vittu ihan perseestä oikeesti. Sinä valitsit jonkun tommosen mopon ja Muna. Sitten... Niin, en vitti sanoa sitä edelleenkään, mutta, ja sitten minä valitsin tommosen tosi ruman, ja niin, kyllä sä tiedät. Joo. Vota tota alinta tossa, mikä random, niin vota sitä alinta vaikka. Ice Streak Race. Joo. Mitä vitsi, tossa reunallakin on jotakin tollasia autoja. Mitä noi tekee ylipäätään tuossa? No niin, joku... kun tuossa on jotenkin tommosia autoja. Onks tää joku reissi vai joku? Pois! Mitä vittua mitä sä? Mitä me tehdään? Me vaan tapellaan täällä vaan. Ai hää, miten sä muu pää eteenpäin? Mitä vitsi? Hei! Mä en saanut kyllä paljon vähempää rahaa. Mä sain 6 000. Aika paljon rahaa vaikka tämänkin. Vitsi kun nää on jotenkin tällaisia outoja street racejä. Mä en oikein tykkää näistä street racejä. Ai karva, tässä on taas. Ei tässä voi valita autoa. Tässä on vaan tää yksi auto. Niinpä se onkin jo. No kyllä se sopii, ettei sitten ole molemmilla jotakin eri autoja. Näyttää jokin NASCAR-autoista. No niin, kato nyt meillä on samat autot. Mulla on vaan violettinen. Ja mulla on punainen. Redwood. Vitsi, sinä menit ensin. 7 kierrosta! 7 läpiä! Jos tää on tosi pitkä, niin mä en kyllä sitten oikein vedä tätä, koska ei jaksa oikeesti vetää 7 läpi. Ui vittu, taas sä... Et kumminkin mun ohi. Aja vittu. Tää on vaan tämmöstä tönimistä.
Joo, kikatellaan koko ajan. Ajo! Joo, ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Yes! Voi voitiko, yes! Sä olit niinku ihan siinä mun vieressä. Tässä kesti 11 minuuttia. Yli 7 tonnia sain. Mä sain 11. Arvaa mitä. No? Mun sormi on vieläkin siinä asennossa, missä mä painoin R2:sta. Ihan teki mie pitää taukoa, mutta kun... Mä en saa mun sormea pois. Ootko muuten huomannut, että mä oon vaihtanut... Nyt tää on eri mappi, mutta... Nää samat autot silti vaikka... Ui vittu! Mä jää. Ei vitsi, räjähdiksää? Joo, sulla vaan... Ei, mä en räjähtänyt. No voi vitsi, tosi epäreilu. Sä lähestyt mua koko ajan. No mutta mä silti häviän tän, koska siinä käy vähän samalla lailla kuin silloin. Yes! Joo, tässä käy samalla lailla. Siis sä vaan tönääsit. Sä vaan no, tönääsit mua vaan. No hei, arvaa mitä. Tässä kävi aivan samalla lailla kuin viime matchissa, että mä olitin aivan vierekkäin, kun me mentiin maaliin. Niin. Mut tässä matchissa oikein tönääsit mua. Mut hei, mennäänkö nyt jotakin semmoista, kun nää on nyt näitä samoja taas. Joo, mennään vaan joo.